5, 4, 3, 2, 1. Aivan. 250. Pitkä oikee nopee. 120. Pitkä nyppy täys. 150. Toistan. Pitkä nyppy täys. 150. Nyppy oikea laita 5. Pitkä vasen nopee. Alku loiva. 2. Pitkä oikea eri. Mene. 100. Oikee K. 120. Pitkä nyppy vähän oikealta sido. Heti risteys vasen nopee. Pyöree. 150. Lyhyt vasen helppo. Sisästä. Mene 1. Nyppy. Heti lyhyt oikea täys. Miinus 100. Hae oikea helppo yli. Aukee. Jatkuu pitkä oikea helppo. Mene. 8. Nyppy oikea laita 3. Lyhyt vasen täys. Miinus 4. Lyhyt oikea eri. Mene. 180. Huomio. Vasen nopee. Tosi tiukka. 4. Lyhyt oikea K. 3. Pikkunyppi oikea laita 5. Risteys vasen nopee. Sumppuu. Ja lyhyt oikea 4. Pitkä vasen eri 1. Lyhyt vasen helppo. Sumppuu. Pidä 5-1. Vasen helppo yli 3. Vasen täys miinus. Lopussa yli 71. Oikea nopee. Tiukka. Älä. 100. Lyhyt vasen K. Älä. Aukee. 120. Oikein nopee. Tiukka. 200. Vasen K. Sumppuu. 6. Lyhyt vasen 4. Oikee K. Alussa älä. 120. Pikkunyppy 3. Lyhyt vasen eri yli sisästä 71. Pikkunyppy sido 1. Oikee K. Pallilta sisään. 3. Pikkunyppy ja vasen helppo aukee 100. Huomio. Vasen täys miinus sisästä sido 3. Oikee nopee tiukka. 3. Oikee K. Renkalta sisään 1. Vasen K. Pidä 1. Nyppy heti oikee nopee. 4. Vasen nopee älä. Jatkuu. Hae vasen nopee. Toistan jatkuu. Hae vasen nopee 1. Nyppy ja oikee nopee 4. Pitkä vasen K. Mene. Älä. 8. Pirun pitkä oikee täys miinus usko. 120. Risteys vasen hidas. Sumppuu. Toistan. Risteys vasen hidas. Sumppuu. Ja lyhyt oikee. 100. Oikee helppo. 100. Vasen täys miinus 6. Pikkunyppy 100. Pitkä oikee helppo. Jatkuu oikee helppo. Mene. 4. Nyppy täys usko. 150. Hae oikee nopee. Tiukka. Älä. 120. Lyhyt vasen helppo. Lopussa yli 5. Lyhyt vasen täys miinus. Mene. 180. Huomio. Hae nyppy oikee laita ja pitkä vasen helppo. Kirra kooks. Pidä 2. Oikee eri. Älä. Pikku sumppu. 100. Vasen täys miinus. Pidä 6. Risteys oikee nopee. Yli 100. Pikkunyppy vasen laita 7. Lyhyt oikee K. Sisästä. 4. Huomio. Pitkä vasen nopee. Tiukka alku loiva. 7. Hae pitkä oikee helppo. Kirraa paalilta lyhyeksi.
nopea asfaltille 3. Pitkä vasen nopea alkuloiva 81. Pitkä vasen helppo alussa yli kirraa kooks 6. Kirraa kooks 6 oikee eri 100. Vasen täys yli pitkän nypyn. Jatkuu vasen eri. Mene 5. Nyppy täys 120. Pikku nyppy vasen laita 3. Oikee helppo. Ja nyppy täys usko 7. Vasen helppo 120. Risteys oikee nopea. 2. Oikee eri. Jatkuu. Nyppy täys usko 150. Oikee K. Lopussa yli pidä 2. Vasen nopea. Lopussa yli. Alkuloiva 5. Vasen K. Pidä 2. Oikee K. Lopussa yli 3. Lyhyt oikee helppo yli sisästä mene 2. Vasen täys 6. Huomio. Pikku nyppy oikee laita sidon jarru 3. Vasen nopee. 3. Oikee nopee pallilta sisään 8. Nyppy täys oikee laita 8. Huomio. Lyhyt oikee yli sido 3. Vasen nopee. 200. Haet pirun pitkä oikee helppo. Kirraa lyhyeksi eriksi. Pidä 3. Huomio vasen helppo. Ja nyppy 1. Risteys vasen nopee. Toistan vasen helppo ja nyppy 1. Risteys vasen nopee. 121. Hae oikee nopee. Pallilta sisään 150. Pitkä vasen helppo kirraa eriks yli 3. Lyhyt oikee eri menee 8. Oikee helppo. Sisästä 5. Lyhyt vasen täys miinus 2. Nyppy oikee laita menee 2. Vasen täys miinus 200. Vasen K. Pallilta sisään. Aukee pitkään. 181. Nyppy heti lyhyt vasen eri. Mene. 100. Pikku nyppy oikee laita 8. Hae vasen eri alussa yli. Mene. Sisästä. 4. Oikee täys miinus 120. Oikee helppo 120. Pitkä vasen täys miinus 150. Hae lyhyt vasen eri 4. Vasen eri 100. Vasen K. Sisästä pidä 3. Pitkä oikee nopee 5. Oikee helppo pidä 3. Lyhyt vasen nopee yli sisästä 7. Vasen K. Tilaa sisästä 7. Oikee nopee 4. Vasen nopee tiukka